Meidän nuorempi tytär syntyi raskasviikolla 34 yllättäen. Niina tosi nopeasti kellastui. Sinivalohoito ei auttanut. Ei oikein niin kuin, jaksanut pysyä hereillä sen verran, että olisi pystynyt syömään. Ja laitettiin nenämahaletku ja tila meni sitten niin huonoksi, että päätettiin tehdä verenvaihto. Verenvaihto pelasti Ninnan elämän. Mä oon menossa ihan ensimmäistä kertaa ikinä nyt luovuttamaan verta tänne Punaisen Ristin veripalveluun ja tsemppiä mulle. Moi! Moi. Riittää. Verenluovutus, en mä tiedä. No viime vuosina mä oon ollut aika paljon raskaana ja imettänyt ja kaikkea muuta, että ei ole niinku pystynyt. Ja sit kun se on vielä niinku eka kerta, niin sit se jotenkin oli aina semmonen niinku tietty askel. Jännittääkö? Ei. Vai sattuuko? Ei saa sattua. Pieni nipistys voi olla, mutta ei saa jäädä sattumaan mitenkään. Sää nipistää. Taas käsi nyrkkiin. Nyt alkoi jännittää. Vähän pistää. Muista vaan hengitellä, niin hyvin menee. Siinäkö se oli? Se oli siinä. Avaa vaan nyrkki. Ei kyllä sottunut. Miltä se tuntuu? Eipä juuri miltään. No niin. Seuraavaksi pääsen tapaamaan konkreettisesti ihmistä, jolle tästä on ollut todella iso apu elämään. Nyt ei tarvi enää pumpata. Tää on valmis. You did it. Moi. Moi Ninna. Mä Eeri, moi. Moikka, mä oon Johanna. Eeri, moi. Mikäs teidän tarina haluatte just itse kertoa? Niin, mun olisi pitänyt syntyä 3. joulukuuta, sitten mä synnyin 28. lokakuuta. Määriteltiin keskoseksi, kun paino alle 2,5 kiloa. Ja lastenklinikalla vaihdettiin veret sitten parin päivän ikäisenä. Kanyyli päässä siinä ja ranteissa sitten. Toiset, mistä otettiin sitä verta ulos, että 500 milliä semmoiseen 2-kiloiseen vauvaan laitettiin verta. Ajattelin, että ton verran verta, kun mä suunnilleen luovutin tuossa. Joo. 5 minuutissa. Niin. No, miten sulla meni se verenluovutus? Ai, meni tosi hyvin, ne on ihan niin noi hoitajat. Ne pitää hyvää huolta. Se on jo niinku ihan mieletön asia. Sitten kun on tolleen konkreetti tossa se ihminen ja on niinku täysin terve ja sporttinen ja hyvässä kunnossa, niin jotenkin se, että asiat voisi olla ihan toisin. Mulla on ihana elämä, ihana perhe ja ihana harrastus. Kiitos siitä, kuuluu verenluovuttajille.